Hey, all right. Star Fox 2, peli, jonka aika unohti. Super Nintendon elävä fossiili. Konsolipelien myyttinen kadonnut Atlantis. No joo. Mitähän liioittelua sitä vielä keksis vai lähtisikö kuitenkin itse asiaan? Meikä on retroluolastossa käynyt läpi Tähtikettu 1 ja 64 joskus kauan sitten, ja mä tiedän, että olisi maailmassa muitakin retropelejä, mutta mä nyt tykkään jauhaa näistä turriräiskinnöistä. Sitä paitsi, Star Fox 2 on oikeasti aika erilainen kuin muut. Jos joku ei nyt satu muistamaan, niin Star Fox 1 julkaistiin vuonna 1993, jolloin se sulatti pelaajien sydämet ja silmämunat kerta heitolla. Nykyään se saattaa näyttää kubistiselta diaesitykseltä, mutta aikanaan ei ollut paremmasta tietoa. Jatko-osa oli siis itsestään selvä asia, ja sitä ruvettiin tekemään heti. Se tulisi käyttämään kasetin sisäistä Super FX2-sirua, joka ylikellottaisi Super Nintendon kohti ääritöntä ja sen yli. Mukaan luvattiin uusia hahmoja, kokonaan tuoreita pelimekaniikkoja, muotoon muuttavia avaruusaluksia ja kokonaan uusi tarina. Kunnianhimoinen Star Fox 2 tehtiin valmiiksi ja jätettiin sitten korppikotkien syötäväksi. Fanien vollotus kuitenkin vaimeni siinä vaiheessa, kun Star Fox 64 lyötiin tiskiin pari vuotta myöhemmin. No, tämä kaikki on tunnettua historiaa, mutta enpä olisi ikinä arvannut, että vielä jonain päivänä Nintendo avaisi arkistonsa ja Star Fox 2 julkaistaisi ihan virallisesti. Mutta niin siinä kuitenkin kävi. Muutama vuosi sitten Nintendo pisti markkinoille Super Nintendo Classic Minin. Tämä kätevän kokoinen mökkikonsoli sisältää parikymmentä Super Nintendo klassikkopeliä ja kaupan päällisenä ennen näkemättömän Star Fox 2. Vähän niin kuin joku olisi kaivannut sukupuuttoon kuolleen elukan ruhon ja pistänyt sen sitten kaikkien ihasteltavaksi museoon. Mutta onko Star Fox 2 hyvä peli? No eipä nyt liioitella, mutta kiinnostava ja erilainen se silti on. Omituiset suunnanmuutokset nyt on sarjalle tavallisia ylipäätään. Tällä vuosituhannella Star Fox on vaihdellut kurssia niin kuin känninen kimalainen. Suurin piirtein puolet sarjan osista on ykkösen rebootteja. Sama tarina on kerrottu nyt ainakin 3 tai 4 kertaan. Aina kun Star Fox yrittää jotakin uutta ja ihmeellistä, niin fanit menee tosi peppukipeiksi. Ja sitten taas palataan juurille ja lennellään tähtihävittäjällä Cornerian yllä. Joskus sekään ei riitä, vaan pelaajat ruikuttaa silti. Okei, se siitä räntistä, nyt oikeasti sinne Ysärille. Juonen puolesta peli jatkaa siitä, mihin eka jäi. Karvaisten kavereiden täyttämä Lylat-aurinkokunta on taas sodan pauloissa. Paha keisari Andros on kukistettu, mutta miehessä on vielä jäljellä roimaa alkumiehen voimaa. Apinamies palaa uuden taisteluarmaadan kanssa valloittamaan Lylatin ja tuhoamaan sen turrikansat. Maanpuolustus ei ole kauhean uskottavalla tasolla, joten hätiin kutsutaan palkkasoturijoukko Star Fox. Tähtihävittäjillä suihkivat karvakamut näyttää, että miten sitä sotaa käydään. Tiimiin on myös tullut lisäystä. Tutun nelikon rinnalle on tuotu pari uutta pärstää, nimittäin villakoira Faye ja ilves tai kissa nimeltä Mew. Whatever. Kumpaakaan ei ole nähty tämän jälkeen, joten ehkä ne vietiin piikille. Star Fox 2 nostaa mittakaavaa melkoisesti ykköseen verrattuna. Ekassa pelissä hän sai valita 3 eri polun väliltä riippuen siitä, että kuinka paljon halusi kiroilla. Tässä taas toimintalevelien välillä toikkaroidaan vapaasti karttaruudulla, eli pelaaja saa ihan itse päättää, että mihin seuraavaksi lentää ja mitä kautta sitten hyökätään Androsin kimppuun. Eri planeetoilta ja pahisten taistelulaivoista lentelee tappavan tasaiseen tahtiin ohjuksiin ja muuta morkulaa kotiplaneetta Corneria kohti. Pelaajan pitää siis joko torjua nämä ohjukset ja tuhota beissit, tai sitten antaa asian olla ja toivoo, että planeetan vauriot ei nouse 100%. Jos haluaa olla todellinen sankari. Tää kartta lisää pelin uudelleenpeluarvoa melkoisesti. Yhdessä läpipelussa ei kauaa nokka tuhise, ainakaan tälleen normaalilla vaikeustasolla, mutta aina voi kokeilla uusia lähestymistapoja. Mutta mulla kyllä pikkusen ärsyttää se, että tää peli elää koko ajan taustalla. Etenkään alussa pelaajalla ei ole ikinä mitään selvää suuntaa, että mihin tässä kannattaisi mennä. Ja kun valitsee jonkin kurssin, niin voi olla ihan varma, että parin muuhun mestaan ilmestyy ohjuksia tai taistelulaivoja. Aina pitäisi olla kahdessa paikassa yhtä aikaa, mikä on just se tunne, mitä koetan peleillä parhaani mukaan paeta. Peli on kyllä normaalilla tasolla yllättävän easy peasy, mutta kovemmilla tasoilla saa jo huhkia ihan kunnolla. Kun kartalla kohtaa jotakin jännää, niin on taas aika hypätä tähtihävittäjän puikkoihin ja ryhtyy räiskiin pahoja palikoita, ei kun siis avaruusaluksia. Eri hahmojen kulkupeleissä on eroja sen suhteen, että miten nopea ne kulkee, kuinka paljon ne kestää elämää ja kuinka vauhikkaasti ne pystyy lataamaan semmoisen tujumman laserammuksen. Fox ja Falco pystyy tuttuun tyyliin ampumaan pommeja, kun taas Peppy ja Slippy pystyy tarpeen tullen korjaamaan itseään kaukana emoaluksesta ja niin edelleen. Mew ja Faye kelpaa lähinnä kamikatsetehtäviin, koska ne on niin köykäsiä.
Varsinainen lentäminen ja räiskyttely on tosi yksinkertaista, ja pahimman vastuksen antaa edelleen sysipaskaruudun päivitys. Etenkin jos paikalle saapuu jotain isompia bosseja, niin tää peli etenee niinku kärpäspaperissa. Mä vaihtelin kamerakulmaa aina sitä mukaan, kun yksi alkoi turhauttaa. Aluksen takaa näkee kyllä paremmin, mitä ympärillä tapahtuu, mutta ruudun päivitys menee entistäkin ankeammaksi. Ohjaamon näkökulman pitäisi olla vissiin tosi immersiivinen, wow, tuntuu niin kuin olisi itse täällä puikoissa, mutta tää kapea näkökenttä tekee olon alussa pikkasen klaustrofobiseksi. Barrel rollit ja muut väistöliikkeet ei sentään saa ruutua pyörimään niin kuin väkkyrä, joten mun ruoansulatuselimistä kiittää. Mut joo, vanha kettu on oppinut pari uutta kikkaa sitten viime näkemän. Isoin taitaa olla se, että Arwing osaa tarpeen tullen muuttaa muotoa eräänlaiseksi mekha-robotiksi. Tää onnistuu yhdellä napin painalluksella, kunhan vaan alla sattuu olemaan tukevaa maata. Uljas taistelurobotti! Mä en pääse ylittää sitä kävelytyylistä. On niinku päätön kana. Mutta joo, tää uljas taistelurobotti on tosi kunnianhimoinen idea. Tulee kunnon järinpaluu tunnelmat, kun vappuu sisälle tukikohtaan ja räjäyttelee generaattoreita, karuselleja. Tää kaikki on aika viitteellistä. On yllättynyt, että kävelijän, tai vaappujan, tai koheltajan ohjaus toimii näinkin hyvin, vaikka ohjaimessa ei ole oikeasti muuta kuin D-pädi ja 6 toimintanamiskaa. Eli tää kävelijä on minun mielestä ihan tämmönen jännä uudistus. Varsinaiset levelit on avoimia, mikä ei ole hyvä juttu. Se tekee niistä vähemmän muistettavia ja rehellisesti vaan paskempia. Navigointi on hankalaa, eikä lentoalukset osaa kääntyä kauhean nopeasti, vaikka siinä olisi henki kyseessä. Etenkin silloin, kun tapellaan Star Wolf-tiimiä vastaan, niin tää pisti todella ärsyttämään. Jotakin 90% näistä kaksintaistelusta menee vaan siihen, että yrität kääntää alusta vihollista päin. No, tämmöstä se on, kun pelaa 3D-peliä Super Nintendon padillä. Kun pelaaja on pelastanut muutaman pikkuplaneetan ja kaatanut bosseja, niin olisi viimeinkin aika hyökätä sinne Androsin päämajaan. Tällä kertaa keisari on muodoltaan pelkkä apinannaamainen kuutio, joka ampuu pelaajaa kohti lisää apinannaamoja. Mut tämän pelin grafiikoilla ainoa toinen vaihtoehto olisi apina pyramidi, joten kuutio kyllä kelpaa, ei siinä. Ja kyllä se Andros välillä muuttuu tommoseksi perinteisemmäksi leijuvaksi naamaksi. Joo, toi on naama. Loppuvideota kun katsoo, niin tässä ei voi olla ihan varma, että olinko itse ottanut happoa vai ainoastaan pelin tekijät. Mutta joku on aineessa. Mut hei, sellainen on Star Fox 2. Kovemmilla vaikeustasoilla pitää hakata enemmän bosseja ja pelastaa lisää planeettoja, mutta en oo ikinä onnistunut läpäisemään niitä. Eikä huvita, koska kattokaa nyt tätä! Star Fox 2 on audiovisuaalinen painajainen, ja harmi kyllä aika paska peli. Mä tiedän, että tää on rankkaa sanoa tämmöisestä ikivanhasta 3D-pelistä, mutta onhan teillä itelläkin silmät päässä. Oikeesti, tää saa mut pahimmillaan melkein laattaamaan. Eka Star Fox oli kyllä ruma, mutta ainakin siinä sai aina selvää, mitä tapahtui. Peli eteni näkymättömässä putkessa, jossa pystyy sitten pujottelemaan just ja just sen verran, kun on tarvis. Star Fox 2 kentät on avoimia ja niissä voi lennellä mihin ikinä huvittaa. Kuulostaa tosi hyvältä, niin kauan kunnes sitä itse kokeilee. Etenkään avaruudessa suunnistaminen ei ole mitään herkkuu, kun maamerkkejä ei ole ja pikselit on nyrkin kokoisia. Ruudun päivitys kruunaa kaiken, se on enimmäkseen huono, mutta on se välillä rehellisesti sanottuna myös ihan pelikelvotonkin. Kaikesta näkee, että tää peli yrittää jotakin, mihin Super Nintendo ei ole suunniteltu. Sori nyt vaan. On siis aika selvää, että miksi Star Fox 2 ei ikinä nähnyt päivänvaloa. Se on tekninen ihmetteko Super Nintendon mittapuulla, mutta ei tässä vaiheessa enää ihmeet auttanut. Pleikkari 1 oli jo ulkona, ja jonkun Ridge Racerin tai Wipeoutin rinnalla toinen tähtikettu olisi naurettu pihalle. 3 polygonin avaruusalukset saattoi olla teknologian huippuun vuonna 1993, mutta aivan hävettävän rumi vaan pari vuotta myöhemmin. On siis ihan ymmärrettävää, että tämä peli haudattiin kaikessa hiljaisuudessa. En silti pane lainkaan pahakseni, että Star Fox 2 lopulta julkaistiin siinä Super Nintendo Minin matkassa. Onhan tää rehellisesti sanottuna kokoelma huonoin tekele, mutta samalla kiinnostava katsaus siihen, mitä olisi voinut olla. Pikkukonsoli kannattaa joka tapauksessa omistaa, koska se kulkee matkassa vaikkapa anoppilaan tai töihin. Sitten te onnettomat, jotka maksatte Nintendon online-jäsenyyttä, niin pääsette sitten Star Fox 2 käsiksi ihan kaupan päällisenä, jos siltä tuntuu. Lylat Wars eli Star Fox 64 pyyhkii tällä pelillä lattia ihan mennen tullen, mutta samalla se pudotti pois kiinnostavia ominaisuuksia ja suoraviivasti peli taas ykkösen kaltaiseksi. Niinpä, hieman yllättäen, Star Fox 2 sielu ja ideat on siirtynyt melkein sellaisenaan kokonaan toiseen peliin.
Ubisoftin flopannut avaruuslentely Starlink Battle for Atlas. Tämän pelin Switch-versio voisi käytännössä olla Star Fox 3. Switch-versiossa pääsee lentämään Arwing-hävittäjällä, joka liikkuu sukkelasti sekä maalla että ilmassa. Star Fox-tiimiläiset mussuttaa korvaan tuttua läppää ja pelissä soditaan planeettojen pinnalla sekä avaruudessa ja samalla estetään vihollisten valloitusjoukkoja etenemästä aurinkokunnan sisällä. Pahisten tuomiolaivat näyttää kovasti tutuilta myös. Kaikki on vaan sulavaa ja jopa kohtalaisen nättiä. Parikymmentä vuotta teknologista kehitystä tekee ihmeitä. Starlink Battle for Atlas on mainettaan parempi peli, vaikka se toistaakin itsensä enemmän kuin meikäläinen. Pelin mukana saa myös tuiki tarpeellista muoviroskaa kämppään, joten alekorista se kannattaa poimia. Mutta joo, se siitä. Pistetään videopakettiin. Voisi sanoa, että Star Fox 2 oli sekä edellä aikaansa että jäljessä aikaansa. Siinä oli tosi kunnianhimoisia ideoita, joita sitten survottiin Super Nintendolle vaikka väkisin. Teknologia vaan ei ollut vielä tarpeeksi pitkällä. Peli epäonnistui, eikä sitä ole missään nimessä hauska pelata, mutta ainakin se yritti kovaa ja näytti mallia jälkipolville. Monesta Star Fox 2 mekaniikoista tuotiin sitten takaisin Star Fox Commandissa, Star Fox Zerossa ja just mainitsemassa Starlinkissa sun muissa avaruusräiskinnöissä. Tämän henki siis elää edelleen yllättävän vahvana, vaikka pökäleen parasta ennenpäivässä ehtikin mennä jo ennen valmistumista.